verran korkeammalle kuin talo. Talo ei pidä. Kaksi mummoa meni mustikkaan, mutta toinen ei mahtunutkaan. Oli iso ja punainen ja siinä oli kaksi sappistoa. Haalarit ovat niin tyhjiä ja mä haluan, että näyttää kivoilta. Miksi Vesa Keskinen saa niin paljon naisia? No. Tuurilla. Ne hallanmerkit on kivan näköisiä, paitsi että mä inhoan sitä ompelua, mulla on 2 merkkiä kiinni. Koska se on... Tää on varmaan sama. Avein, tää on 2 Amerikkaa. Ja Mariko viitataan. Mä mietin, että lähetäänkö nyt se Musta tuntuu, että sulle hyvä merkki olisi tää. Niin.